leikitelty ja näin on lähettäjä tekemässä arvokasta työtä. 10 sekunnin tauko saman tien, lappu helattaa ja Tukiainen ja nyt on rajalla löytänyt paikalla, Viton paikalla tässä vaiheessa. Rekola on menettämässä peliänsä, sieltä tulee takaa Mylläri. Urpola liikenne Fiatillaan kuittaa, nousee nelospaikalle, on haastajana Santahuhta, siis pitää kolmospaikkaa. Sen jälkeen tulee, eipä se ole Mylläri, vaan Suominen sieltä löytyy. Ja nyt on Markuksella sitten joko taipeli tästä eteenpäin, kierros ja 200 metriä on matkaa ruutulipulle, joten aikaa ja matkaa pitkästi on niin kuin nälkävuodella tehdä näitä ratkaisuja. Saas nähdä kerkeekö sitten, kyllä Santa Jaska on tekemässä kovaa jälkeen. Nyt oli lähellä lähteä Jaskalla laitteen lapasesta ja nyt laitetaan. Santa Jaska kuittaa ja näin on kolmostila jälleen Santa Huhdan hallussa, kun takakaarteelta ollaan tulossa. Tukiainen, Rajala, Santa Huhta ja edelleen on Suominen nelosena, joten sama tilanne kuin kierros aikaisemmin. Ja nyt alkaa Markuksella upporikas rutiköyhä, viimeiset mutkat menetettävää ei enää ole. 97 Tukiainen, 1 Rajala ja 119 Santa Huhta jatkavat. Lähtö 3.